Moi kaikki, mä oon LL ja mä haluaisin tänään esitellä mun tyyppiä. Eli mä oon ollut täällä Movistar Planetissa tammikuusta lähtien ja mä oon nyt 11 levulla. Ja mulla on musta on kiva olla täällä Movistar Planetissa, kun täällä saa tosi paljon kavereita ja täällä pystyy jutella kaikille. Mä tykkään pelata täällä, shoppailla ja tehdä paljon elokuvia. Ja mulla on aika paljon vaatteita, mä voin nyt yhden esitellä näitä. Mutta en mä nyt kaikkia, koska teitä ei varmaan kuitenkaan kiinnosta. Niin tässä on jotain mun vaatteita. Näitä on aika paljon, koska mä oon saanut VIPistä rahaa ja mulla on ollut aika monta kertaa VIP. Niin. Mulla on vaan 9 kaveria, koska mä en hirveästi halua silleen kavereita, mut mä voin hyväksyä jotain kavereita, mut en mä silleen palkkaa näitä tyyppejä ulkonäön perusteella ja mä hyväksyn kaikki. Tykkään tehdä paljon elokuvia täällä. Mulla on täällä pari elokuvaa. Voitte vilkaistaa sitten näitä. Ja tykkään tehdä kaikkea muutakin täällä, siinä artbookei. Niin. Mulla on ollut kerran lemmikki ja sen nimi on Nuppu. Se oli, en mä nyt muista mikä se oli, mutta ihan sama. Ja täällä on tosi kivoja pelejäkin kanssa, mä tykkään pelaa eniten puvustusta. Se on kiva. Ei mulla oikein ollut mitään muut ja mulla on pari siskoakin täällä Movistar Planetissa, eli tykkää pelata tätä, mut ei mulla ollut mitään muut. Ja moikka! Ei tuu poistuu täältä koskaan.